Millai tuo, kun Porissa on kumminkin lentokenttä ja sitten satama, sekin löytyy. No siellä ei pahemmin matkustajaliikennettä olla, mutta junalla pääsee, linja-autolla pääsee, kävellekin pääsee Ulvilasta ja omalla autolla vielä. Niin millai sä luulet, että porukka löytäisi sin sun Harjavalla yliopistossa? Niin, kun ei kukaan edes tiedä, missä semmonen onko Harjavalta. No sehän on helppo, kun Tampereelta pääsee junalla aamusti Harjavaltaan ja illalla takaisin junalla kotiin. Meillä on lyhyt matka Turkuun, meillä on kakkostie, mitä pääsee kulkemaan. Ei nämä etäisyydet. Harjavalta on niin keskeisellä paikalla Satakunnassa, että tänne on helppo löytää ja täältä on helppo löytää työtä itsellensä. Ja tämä on työpaikkaomavarainen kunta ja todella työpaikkaomavarainen, nimittäin kun se on lähempänä 150% se työpaikkaomavaraisuus Harjavallassa. Ei mitään, hyvältä kuulostaa sillä kai. Kaikki vaan Harjavaltaa opiskelee, kun se paikka tulee.